samoin pätevän näköinen tanko. Siis täällä on hyvät tämä laakeroonnit, niin täällä on oikein tällä messinkin holkiilla. Ja katso, että tää on kyllä hemmetin hyvä. Jaha joo, toi on tollasella teräsjousi rikolla kiinni, no tää. Niin, se kyykkykikka. Niin nyt ensinnäkin, kun mennään kato kyykkyyn, niin normaali ihminen menee ja istuu tästä kyykkyyn ja lähtee sieltä nousemaan ylhäälle. Se ei ole ollenkaan sinne päinkään oikea kyykky. Nyt kun otetaan tanko niskahan, niin ensimmäinen homma, niin kun lähdetään kyykkymään, niin vedetään selkä notkolle ja peffa taakpäin. Sitten lähdetään peffa edellä kyykkymään tänne taakse. Peffaa viedään edellä tänne ja mennään alas. Ja sitten kun päästään tänne alhaalle, ei lähdetäkään tästä näin nousevahan, ei tällä saa paljon, vaan nyt laatahan lantiolla painamahan selkää pystyyn ja painetaan koko ajan lantioon eteen ja selkää ylöspäin. Se tulee ihan 10 kiloja enää. Sitten mä teen täällä lopussa vielä tällaisen, ei suurta, mutta ihan pieni tällainen vauhdin pako. Ja sieltä täältä kun lähdetään, niin taas aletaan painoa lantiolla selkää pystyyn. Ja meillä on sellainen treeniliike kuin nykytys. Aina kyykyn päälle, niin mä otan sitten sen jälkeen, jos mä oon 150 tai 200, millä tahansa kyykkynyt, niin sitten alkaan 60, sitten vaan 80, sitten ehkä 200, niin tehdään sellaista, että mennään tänne alhaalle ja vaakatason ala ja yläpuolella pelkästään tällaista nykytystä. Ja minkä takia me teemme mun salilla sitä, mun salin kyykkäjät ei jää koskaan pohja. Pannaan toi penkki. Tai nyt mä haen täältä nyt sen penkin täältä. Mennään nyt kaikki heti ne kyykyn hienoudet tässä kun kerran alattiin. Niin nyt tanko niskas. Tästä ei kyykytä tähän näin istuta, vaan nyt otan tämän peffaa pirun kauas taappäin tänne. Sitten lähdetään täältä, niin lähdetään pyyhkimällä peffalla noin 10 senttiä pysytään eteenpäin ja sitten ylös. Minä pystytään tänne tekemään tällä lantiolla selän pystyyn. Taas viedään kauas. Se saa mennä tänne etukumotaan. Voi menee kauas. Sitten sieltä työnnetään näin ja sitten puntio. Niin sanotusti jalkojen nosto. Meillä on sellainen kato, että tässä on tanko. Ja pannaan tuonne lankku. Tuonne alle. Sitten mennään ja niin kuin tällainen, niin mennään tähän maata niin kuin nivusten kohdasta. Sitten vaan pelkillä jaloilla vedellään jalkoja sen ylhäälle niin ylös kun menee ja lasketaan alhaalle ja taas niin kauas kuin menee. Se vahvistaa ristiselän selkärangan ympärillä olevia lihaksia. Se on parahin liike selien vahvistamiseksi. Josta mä taas sanon, että meillä salilla ei ole selkävaivaa siellä. Otetaan nyt muutama maailmanmestaruus ja treenataan näillä laitteilla.